Pystyttekö, mulla olisi yksi pitkä juttu. Pystyttekö te käsittelemään? Käsi ylös kaikki, jotka pystyy. Okei, ja se tarkoittaa tavallaan se pystyminen sitä, että puhutte kun minä jututan, ja kun mulla on joku pitkä lause menossa, niin silloin ette huua mitään teidän sisäpiirijuttua Tikkalan sisäisistä jostain tämmöistä kuvioista. Sillä hetkellä en ole niistä kiinnostunut. Niistä puhutaan sitten baaritiskillä tuossa. Tää vaatii teiltä paljon. Ootteko te valmiita? Kato heti, ei oo tää, kato heti. Ei pääse alkuun. Mutta mulla on kaksi koiraa, mulla on 2 rottweileria. Koska ne on R-vikaiselle hyvä valinta. Ensimmäisen nimi on vielä Ruuti, sit mä tajusin, toinen on Totti. Mutta ne on hienoja koiria, mutta ne on ärsyttävää rotua siitä, että moni pelkää niitä. Koska oikeasti rottweilerita pelkää monet sen takia, että toimittajat kirjoittaa niistä kaikkia paskaa. Niin vasta oli taas lehdessä otsikko, Rottweiler raateli rakkaan perheenäidin. Mikä kuulosti ihan tähkän kertosäkeeltä tuo. Tuo ei kyllä enää monta R lisää mahtunut. Tähkä tekee siihen videon just, jossa vehnäterrieri vetää vasentassu pystyssä pellon laajalla. Mutta enemmän vielä kuin tuo R:ien määrä, niin mulla ärsytti tuossa jutussa se vastakkainasettelu, että rottweilerit on hirveitä tappajia, joita kaikkien pitää vihata ja meillä pitää olla surullisia niin kuin mamman kauppakassi kädessä olevan muutaman hampaankuvan takia. Jos mä olisin toimittaja, niin mä olisin otsikonnut se tapahtuman vähän eri näkökulmasta. Mä olisin kirjoittanut, että Rottweiler raateli vittuma se akaa. Mistä me oikeasti tiedetään, minkälainen naapurustokauhu se ämmä oli? Se on hyvinkin todennäköistä, että se rotikka ei ollut ainoa, jota vituutti. Se oli ensimmäinen, joka puuttui asiaan ja heti syyllistetään. Mutta oikeasti, jos meidän Ruuti ja Totti tekee Puuvallilassa vähän valikoitua harvennusta, niin minä annan niille puruulut, levätkää, Tikkalassa on vielä porukkaa jäljellä. Eikä rottweilereissa oikeasti, ei niissä ole mitään vikaa. Ne on hienoja koiria, mutta niitä ongelmia tulee sen takia, että niitä ottaa välillä idiootit, jotka ei osaa kouluttaa isoja palveluskoiria. Niin kuin mulle soitti yksi jätkä. Ja soitti, kun mun koira oli raskaana, että se haluaa yhden pennuista, mutta se on kuullut, että rotikat on siitä ongelmallinen rotu. Että niitä pitää kouluttaa ja ulkoiluttaa. Mutta just semmonen ongelmakin sattuu tämä rotu olemaan. Että kyllä on itselläkin kaduttanut, että ei ottanut semmoista niin norjaharmaata, joka katsoo opetusohjelmia televisiosta ja käy vessassa paskalla. Oishan se mukava mennä keikkareissulta kotiin, kun koira istus Hesarin kanssa sohvalla ja huutas. Se on Pekka Haitissa ollut maanjäristys. Nimittäin jos teistä joku oikeasti haluaa lemmikin, jota ei tarvitse kouluttaa eikä ulkoiluttaa, niin voi ostaa simpukan. No, onko tottelemaan? No kokeillaan paikka. Hirveen vähän tuosta tullut vaaraa naapurin tädille. No kerran se meinas liukastua. Sen jälkeen vaihdettiin koulutusmetodia, nostettiin simpukka hyllylle ja ollaan erittäin tyytyväisiä. Et jos nyt jotain negatiivista tästä haluaa hakea, niin ihan saatana huono agilityssä on kyllä. Tehtiin me sille rataakin, silloin teekupillinen vettä tuolla olohuoneessa. Ei se hirveästi pysty pikkuisen, se heiluttelee jotain limanuljaskaa sieltä. Sikäli se on samanlainen kuin Veskusen.